Terve, minä olen Anne ja tervetuloa. Mikähän päivän aihe? Reaktio ulos! Tuleeko tästä nyt niinku näille verorahoille vastinetta, kun ollaan Ylen sivustolla? Niin, saa nähdä, että mitä propagandaa Ylen suoltaa. Tää on niinku koulutehtävä. No nyt niin. Opetetaan disinformaation perusteet. Kyllä. Miten media on onnistunut koronauutisoinnissa? Mistä antaisit kehuja ja mistä kritiikkiä? No mun mielestä se onnistui tosi hyvin, koska sensuuri, se pystyi sensuroimaan täysin rokotekriittiset mielipiteet pois. Eli ei ollut sananvapautta olemassa, oli vaan se niinku virallinen versio niinku koronahömpästä. Niin, että sitähän ne on tehnyt kautta aikaa ja siinä ne onnistui aivan hyvin, mutta ne ei pärjännyt internetille.